technically. Meneeköhän tää sitten toi vitu? Ei tässä vittu, en mä osaa sitä. Mitä tehdään? Jos taas midistä. Onko se hyvä? Se voi olla. Okei. Okay. Voi maksella. Mennäänkö supertaku? Mikä se on? Yksi menee B-vareen siihen vitu kulmaan. Siihen tuosta kun menee alas, niin siihen vasempaa kulmaa kämpillä. Sitten neljä rysitään midistä. Sitten yksi jää chillaa siihen oville, kuuntelee rotateen. Ja sitten kolme juoksee niin kuin museo ja vedetään B-splitti sitä kautta. Tämä on ihan vitun hyvä. Mä voin ottaa sen B-alla. Okei. Mä voin olla se midi-ministeri, joka vähän sitten skannailee. Joo, kyllä. April ei on nyt. Joku strippari sellee. Tää on sellee jotain settiseppoa vittu. Tää haisee silti. Seks. Sä oot proxy pelottaa Dotaakin näköjään aika paljon. 73 tuntia kynttää! Niin, masteroinut tiekkä, ne kaks peliä. Tää alkaa. Meniks Pekko sinne B-vareen? Joo. Lähetäs hoitetaan. Lähetäs työstää. Kamera on sottu paljon. Ähkä yks. Palas. Jäi se. Kaks ähkä. Yks vielä. Yks vielä vesi. BBD. Viikko. Odotaan. Nahis. Ei tarvii ees armoreita. Voisin kyllä ottaa ton sun rassin jääkarhu. Laina. No et vitussa. Häh. Häh. Mä just ostin tän. Mikä sulla? Sä saat tän mun. Vaihos. Tai toi stiletto. Tuo on vähän homeinen ehkä. Ei oo. Katotaan vaan mä ne haltu. Mä voisin vähän kyllä katsoa tosta B-mainista pikkiä. Mä kyöstän tota midiä vaikka. Varmaan tulee tuon midiä. Edisi joku. Tähkö. Aika laama. Joo, se on tossa. Vuoreen laako. Nää on split, vaan päästään. Vedä se yksi. Jää vesi. Ilman kai ostaa tolle vähän karaa. Yks vies rähkäs. Aika tähtää se. Nois. Sillä on aiko sillä B-mania. Voiko se olla mainio olla? Voi. Ei pitäis voi olla. Mä clearasin sen. Tähkö. Onks se ollu missä viimeksi? Mä oon tuon rannar vittu säätää. Onks se B-varenta? En nää. Mun seinä. B-sitter. Menee sähkö. Ottaa AK nyt. Sulla ei ollutkaan armoria. Ei ollutkaan armoria. Mä en vaan pärjännyt sillä. Mä asettaa yhden. Hyvä. Mä tänne aamain, niin häärä. Joo. Eikö se murisavu vetää hyppy heitä? Joo. Joo. Kyllä se ajassa. Juu. Pikku tasavu. Mä muistan sen vielä sen. Ihan vitu impa. Tilto ja sitä. Joo. Käännän pois vedestä. Joo, mä oon täs midi saavussa säätämässä.
Kolmelta vaan. 2B. Yks vaan. Ei ehkä ketään. Hola. Moro Niko! Kiitos Substalkerista. Voittaa ehkä tappaa omaa tohon ne... Pääseeks sä käytä jos? Jees on kyllä. A mainis vielä. Otti A K. En tiedä mihin mennään. Mä kävelen A mainiin selkään. Ei oo ketään vedes. Eikko. Oliks toi se? Saama. Toi ei oo. 50 HP. Päältä. No kaikki päättänyt tulla sinne. Varmaan pitää ostaa. Joo. Saaks joku sähkösavu? Mä en osaa sitä. Voi testaa. Mä annan saavun vaikka. Mä ruvetan kaahan mäkillä sinne. Joo. Mä koitan hakkaa se sähkö jätkällä ainakin. Joo. Sekaa pommi sinne B-vareissa. Valitaan B-s. Ainakaan mun vanha se ei... Meni. B-maini. Kuollaan lähellä. B-maini 5. B-maini jäi yks. Vinkattu pommi jäi. Yks vielä pysiin B-maini. Jäi. Selkää hyppäs yks. Lasää. Avotan museo. Joo, mulla lasää. Mennään tähän kulmaan vaan meihin. Juu. Laitetaan meidän maini. Maini selkä ja toinen vesi. Olen. Mun paha mä trollas. Hypi vaan ton. Mä en tiedä, mä oon jotenkin vitu sekasin, mutta tää reso tuntuu hyvältä. Tää tuntuu ihan okolta nyt. En jaksa vaihtaa vittu. Avotaan herro. Avotaan heittää sitä sähkösavua. Heitä vaan. Voisin käy hakkaa tuo A-maini. Joo, yritän päästä tosta midistä. Voi valottaa A-maini, jos sä haluat. Joo, Venä. Ikkuna. Ei, tätä on polton jälkeen mä sanon. Ah vittu. Mä en pääse. Ei mitä. Aivan ikkuna. Täällä on salee kyllä 2. Puskee sähköä. Mäki pommi. Kamera. Tuu portaan. Mä hakevan maavaan. Aa, tyhjä sala. Niillä on pommi. Aa, on siellä yksi vielä alla. Porta. Dildo. Dildo vielä! Kyllä heikko raha vieläkin. Me laadittu A tällä viidellä ja koko ajan. Sä ehkä pitää vaan käy kaahaamassa. Pitäisikö sen aimaa vaan sille, ettei savua sitä? Juu, voitahan. Varmaan hakee sen. Ei ne oo pelannut sitä sähköä oikein ollenkaan. Sinne voi kaahaa ja mennä nopeen. Mä menen haastaa tota B-varea ainakin. Mä heitän möllön siihen. Joo, mä tuun sähkö vaan täysin. Juu, sama. Tähän päälle. Tupla polttaneen maailmaa. Me kaahataan sähkö. Voin valottaa tosiaan. Pitsas toi se alttari. Pitsa vielä. Mä laitan tää painetta. Pitsas se on jumissa. Pitsas vielä. Jumissa se. Tuo on. Nopeta. Sähkö savussa sähkö. Yks vai kaks. Jääks se sähkö? Juu. Mun mielestä puu. Nice. Se on hyvin. Onks joku boss? Miinus one way. Se on boss. Kiit. Fuck. Tyyp. Jul paska raha. Jää. Yeah. Otan tuon päämään. Joo, mä juoksen sen.
Tuo sähkö on kyllä se avain onnea jo tässä. Hyvä olla. Mä valoin tähän. Juu. Palaan. Sähkö edes sitä. Ja sitä vielä. Leki. Miten takana? Leki. Mä saavun tähän eteen. Se jää tuohon naatti. Selkä. Se on leki siellä alta. Oma museos selässä on siinä päässä. Sika siellä. Komme B mainos. Naisu. Meillä on nyt paskaraha. Joo. Tulisko ne tohon meideen? No tota, ehkä ne vois tulla. Eikä polttaa se ikkuna sit. Osa. Mä potin täällä pompon tohon. Siellä yksi. Noi. Tähkö jäi. Aamaini valo. Sähvesi. Joo. Tai vittu sähkö. Aivan museo. Museoks. Sähkö jäi toinen. Kamera jäi. Tos museos dessa. Mä voin ottaa. Tu mikä angle sillä oli tos. Mennä sähköstä. Okei. Ja toinen A-pelain. Oot sä mun perässä. Vähän myös. Sä tässä. Tuus tänne. Aum. Sanokko, oot mun perässä. Joo. Noni. Jaha, niin. Ai tänne vaan koko ajan. Shiftataan vaan tää koko paska ja sit vasta tänne tytä. Tää ei musea. Savu musea. Joo. Otan defaultin niin. Joo, mulla on sähkö. Joo. Mä klearaan tän veden. Musea, back side. Tos vai? Juu. Nice. Nättiä. Nattia ajat. Olisiko yhden AK? Joo, mä voin voittaa. Saan. Hei, me koetan tappaa nopeata B-jätkä. Mulla on lähtemässä. Okay. Meikä tulee sitten sähköä. Joo, sama. Ja. En tuu vielä. Yeah, vittu. Näytäs, mikäs vitus kieli toi on näytettyltä vähän. Mä tarviin kyllä tänkin. Vai tohonkin? No mä pistän tulee tossa pelin jälkeen. Joo. On tää jätkänkin ihan siisti. Mikä tää ei edes oo sun? Taas 6 on MVP tää. Seksi bossi. Jatku. Juu. Mä oon vähän myöhäs. Mä tuun henkisen. Joo, mä poltan sen. Odotte toisen kerran. Onks nadea tohon savuun? Juu. Ei nää pitsu. Yks vielä tohon pääsitellä. Ai, spommi on sitten siellä. Otin pitsu. Yks vielä pääsitellä. Siitä menee sähköä tai sitten. Joo, ei. Musea tai se eteen. Piti palo. Se eteen. Levittää. Vesi jäi. Oliko tää miili? Joo. Mä juoksen aalle. Joo. Vittu. Oliko se CT? Sata varma juttu. Se oli siis sitä laskema. Tuolla museo lähellä. Ei se vittu kerkeä. Oi! Mä saavuuten. Kuuluu se siinä. Joo. Olda saavu. Vittu ton pullukka. Oo. Mä näin tekee taikatemppuja tänne smoken sisällä. Voi olla heveellis. Juu. Saaks oikeesti odottaa tää smoke? Ei näy täällä kamerassa. Joo, mä vähän
kannaan tässä kaikki. Ollaan heveeni kokona. Okay. Mä käyn tykkyy taikaten. Jop. Siis, en mä tiedä vittu. Voiks jotenkin, voiks vituttaa, kun pelaa tän jätkän kaa? Hyvä. Yhden AVP:n säästä. Jep. Näin tonne sähköön taas täysin, kun ne ei pelaa sit. Joo, mä tuun. Mä tähtää sitä bossilla, voitte vaan juosta. Yes, ja mä poltan A-mainin tosta juoksusta. Tulee midi yks. Pitellä. Oletin kyllä setit. Musea. Dildan takan yks. Mä saavun tohon setään. Et... Mä poltan tää alttari. Musea. Paksiin. Okei. Okay. Toinen vie defaulti. Se päättää valittu se. Miten toi vittu venaa toi jätkä tossa? Miten toi vittu venos tota? Miten se ei tullu hakee? Vittu toi on hyvä pelaa. Jos asettaa. Vastaan kyllä on bossi. Voidaan hakea toi A-maini haltu. Joo, mä tuon säättää tässä sähkö. Voi valottaa nyt sulle, jos sä haluat. Eikä nyt ei. Ja aikaisesti. Ai. Midi. Midi. Heitä vaan. Mene. Ei näy mites. Pom. Pääsee nyt ikkunaan ja... Kaka! Toi alko koodaan legit. Toi vetää se eteen. Se legit alko vetää koodaan. Ei näy mites. Vaikka se nyt vittu koodaus. Tuo on mainos. Okei. Kooda. Jep. Joo, se alko vetää. Tää olikin ihan vitun... Tää on aika klassikko premiere moment. Just. Joo, kun se veti siinä B-sitellä semmoset vitun neljä panosta neljä tinkkiä, niin alko vähän haistaa sitten veti tuonne. Ei vitus laittanut kysymysmerkkiä oikeesti, toi jätkä jotenkin. B-pommi, boss. Onne jää. Ei haasta midi. Yks on vielä midi. Se koodari. Koonnus. Onko se on aalla se. Sieltä tulee final boss vastaan. Noin. Pikku offari. Tää on jotenkin ihan... Tää on ihan vitun sairas kyllä. Eikö tää on premiere, tää toimii tää juttu. Tän toi nyt vittu reporta tää toi vittu äijä. Piste summitte. Missä sitä pelaatte? Ei kai oo väliä. Ei oo, ei. Jaksaa sitä syrjittää näitä vastaan oikeesti. Mä voin pelaa aata. Mä juoksen tota painia tossa, katsotaan mitä sieltä löytyy. Niiti. Noni. Ees pitusti. Näitä meri. Onhan täällä joku aimbot tai... Mä taisin sanoa tos ennen kuin tää peli alkoi, et 73 tuntia tol seksillä, niin tota... Ei vittu. Täs noi oli vittu pääs.
Okei, mulla on salainen ase ton koodarin tappamiseen. No. Tää on tää scoutti. Ai scoutti napsuu, ehtiiks painaa? Joo, kerkii, kun mulla on... No ei sit tarvitsi dragonlore. Ei kyllä viitsi sanoo mitä. Tää mainin täällä. Midi lähe. Kaks midis. Toinen vielä. Kaksi. Perä tuos. Ai! Käytä reportta sitten toi äijä. Joo. Joo, mut ei sit vittu tapahdu mitään jotenkin. Tää on menetetty peli. Niin. Tällaset kyllä syö vähän tota peli. Syö isosti. Tälle resulthan mun rassi näyttää kyllä aika vittu sairaalta. Annetaan nyt yks tohon. Vittu on to chance. On tyhjä tää koko vittu V sieltä. On B minus vittu. Ikkuna. Midi tulee ikkuna. 12 B. NYT. Nyt. No toikin alkoi vetää vittu setel. Onks se noin impa oikeesti? And the... Eikö se live-vakki on nyt niinkö joku juttu? Miks ei toi saa banni? Kas mä terää täs meni, et toi vittu pelle laittoi setit päälle. Se oli 9 kiesi. Kiva. Siis kiinnostaa vitusti vielä yrittää niinku puol peliä. Ja sit yhtäkkiä napsella. Se on miten trappi. Ja se, ne eka yrittää, se pärjää siitä. Ja sit sen jälkeen kun ei pärjää, niin lähtää. Onkohan toi toi IG oikeesti? Pitää käydä kutsiliita. Oho! Aha. Laittako se kiinni? Joo joo, siis se veti äsken. Ei toi on vaan vitu ääkkäinen. Hei, tää, kattokaa kun se tulee nussiin. Yks on siin portaan päällä, tulee oikealta, oikealta. Oh. Vittu, vittu. Pistetäs toi aiemmin. Mut aika jännä, muistatteko sen yhden erän kun mä juoksin midistä vaan selkää? Näillä ei legit ollu settejä peli alus lähtien. Ne pelas puhtaan alkuun. Ja sit ne laittoi yhtäkkiä setit. Pystyy vaan painaa yhtä nappia. On täällä ihan vitun imba jutut tuloilla. Midi jäi, pommi. Tulee joku väijytys, se on ihan just tosta. Mä otan pikku flänkin venakka. Hei, jääkarhu sai pelerä tien. Mitäpäs laittaa 1v2. Kunna. Eikö se pommi nyt on vittu vieläkin tuo? Oi. Kiitos, kiitos. Kiitos subista, veliseni. No. Ante. Legit. Ante. Ei saatena ku... Ei riitä. Ei riitä. Se on valia hyvin. Siis Premierissä tulee parempia vihoja kuin Faceitillä. Ei kerkeä painaa näitä VS.
Niin, mutta tää on vasta kolmas peli mulla tänään, kun piuvetään se teille. No ei se oo paha. Ei se oo vielä niin paha. Monta sä oot pelannut? Kolme. Tää on kolmas. Joo, ei oo, mä pelannut vähän enemmän. On kyllä vähän epärehtiä. Tää on meijä. Aprilis on kyllä kovat refut kaks. On kyllä. Ja kyllä hittaa tuolla bossilla. Tuo oli pakko vaan koodaa, mut on niin pahoillaan siitä, että tää on koodaa. Oikeesti ihan vitu pahoillani. Side my draw back. Päämäännys jotain settings. Oi vittu, se vetäs yhden. Vittu chatti tän, siis tän päivän pelei. Tän päivän pelejä ei edes pelasta tää stäkki. Se on ollut full stäkki. Joo, mä vien tän. GG. GG. Olen kyllä miellyttävä. Tää päivä on ollut katastrofaalinen, chat. Vittu tää päivä on ollut kyntän kans kyllä. Siis tiedät silleen, ai helvetti, ei saa miettiä liikaa tai vaipuu ihan vitun syvään kuoppaan. Jos kisaa bännit, niin kaikki menettää rankit ja ratingista takista. Olis noin viides stäkki, kai ne oli. Oli. Mennäänkö me uusi vielä, nyt tohon voi lopettaa. Pääsen nyt kaksi kertaa putkeen, voit tulla koodareet. Ei voi. Ei kyllä saa aletu. Mennään vaan heti, kun ei painakaan joku, joka on liideri. Sä taas poistuit